Morjesta, se on Osmonautti uuden videon parissa. Tämän päivän videon aihe on helmikuun lempibiisit. Ja mä oon tehnyt ennen niin, että mä oon tehnyt 15 biisiä niin kuin tammikuussa. Ja joulukuun videossa mä kerroin aina videossa 15 biisiä. Mutta ne videot on niin kauhean pitkiä, ne kestää 20 minuuttia. Niin mä jaan tämän kahteen osaan. Eli tänään tulee 7 biisiä. Ja sitten muutaman päivän päästä tästä, kun mä julkaisen tämän videon, niin tulee seuraavat 7 biisiä. Niin Sitten mä ajattelin myös jatkossa, että mä teen niin, että mä alan tekee sellaista sarjaa, että mä käyn joka viikko tulleita biisejä läpi, tai kahden viikon välein, koska joka viikko tulee paljon biisejä, ja mä voisin kertoa niistä, niin kuten on tullut just muutama viikko sitten, tuli jotain Lil Yachtin biisiä, jota mä en sitten halunnut laittaa tähän, koska se ei ollut mun mielestä niin hyvä, mutta sillä lailla, että mä käyn niitäkin läpi, jotka ei ole niin hyviä biisejä näin. Elikkä joo, jatkossa tulee vaikka, että viikko 10, viikko 12 julkaissuita biisejä. Sellaista sarjaa kanssa joskus sitten. Joo, aloittaa kuitenkin tämän päivän videon aihe, joka on helmikuun lempibiisit video. Ja ensimmäisenä on tämmönen biisi kuin 100 Bars and Gunnin, joka on siis Ramirezin, ja siis Ramirez kuuluu tähän G59, eli tähän Suicide Boysin labeliin, gang, johonkin tähän näin. Niin tässä biisissä se vetää ihan sairaan nopeasti, siis Ramirezin tyyliin. Tai biisi kestää 2 minuuttia, mutta tää tuntuu paljon pidemmältä, koska se vetää, se spittaa tosi kovaa. Se vetää ihan sikanopeasti siinä, saatte kuulla kohta, kun mä laitan pienen previewin. Joo, ja tämän biitin on tehnyt Kendrick, eli siis sama tyyppi, joka on tehnyt muun muassa Smoke Purpin Ski Mask biisiin biitin. Joo, tässä pieni preview. I'm on a mission, my destination the grave. Ain't my job into your head, then I take off your toupee. Mobbing four deep inside of a bucket, the transmission slipping. Had a conversation with the devil, told me get the ripping. It's a grave, 5-9, throw your six up in the air. Darkness falling from above, step on caution, bitch, beware. Seuraava biisi on Deasonin, Django Mainin ja Sanen biisi, jonka nimi on siis Lasso. Ja tämän biisin on produssannut Jay Kova. Ja siis Jay Kova on tämmöinen suomalainen tyyppi, joo. Ja siinä on tässä produce-biitissä, mikä nyt onkaan, on käytetty ihan punk, grunge, vibaa. Siinä on tuommoista vähän jännää kitaraa ja näin. Mun mielestä siis tää on oikein hyvä biisi. Ja mä en ole hirveästi kuunnellut tätä Sane-jäbää, mutta kuitenkin sekin on tässä tosi kova. Ja mä siis itse asiassa on kuullut tämän biisin livenäkin. Siellä Versace Henrik and Friends -keikalla, josta mä kuulisin video. Tää oli livenäkin tosi kova. Ja näin. Tästä näin tulee preview. Seuraavana on Tay Kane biisi After You, joka tuli tuossa helmikuun alussa tyyliin. Tässä biisissä on aika paljon tämmöistä väkivaltaista tekstiä, joka ei ole ehkä niin cool juttu, mutta biisi kuulostaa hyvältä, mikä on niinku sen biisin tärkeä juttu, se kuulostaa hyvältä. Tämän biitin, tähän biisiin on produssannut Ahlex, ja tässä biisistä pieni näyttö. Nigga wanna show his ass like a bad boy. Now he's a hashtag, now he's a tattoo. Now his bitch's ass on my dick, bad boy. Seuraavana on tämmönen biisi kuin Hyvä jätkä feat Lil User. Ja sitten siinä on niinku se User-nimi on joku brrrr, siinä on sikana numeroita. Koska SoundCloudissa kun tekee sinne käyttäjän, niin sun nimeksi tulee alkuperäisesti tai niinku automaattisesti tulee nimeksi User ja sitten joku ihan sairaan numerosarja, niin se on nyt pitänyt siis sen nimensä, paitsi se on ottanut siihen Lil eteen. Joo, ja tämän biisin, biitin on tehnyt Hyvä jätkä, ja mä löysin tämän biisin, kun aika monet niinku tyypit repostaa sitä SoundCloudissa, muun muassa Versace Henrik, ja aika monet muutkin tämmöiset tunnetummat oli repostannut tätä, niistä kautta mä niinku löysin tämän, kun kaikki oli repostannut, niin sitten mä ajattelin, että mun on pakko kuunnella tää, tässä on jotain, ja tässä oli tää on hyvä biisi. Tää on kyllä aika läppä biisi silleen, tässä käytetään semmosia sanoja, just jotain haluu muijan kellon piirretyt tissit, kaikkea tämmöstä.
Se on hauskaa, hauskaa tekstejä ja kuulostaa oikein hyvältä. Aika moni pitää mua outona, siis me ehkä viihdyn yksin kotona. Niin kuin Charlie Sheen ollut voitolla, koska silti ballan niin kuin NBA. Shorty rupes flirttaa ja mä teen sit waifun, kun se huus mun nimen niin koko talo kaikuu. Mä haluun tiksi, jolloin piretty tissit ja sailor-fuku, nuori autisti vitu. Kas mä häpe koko suku, neljäs seinä sisält sillä alalla on klik. Jumittaan oppimas vuosikausi aivan vitullit. Seuraavana on Supreme Paddy, eli se on tämmönen IG-tyyppi, joka tekee tämmösiä sketsejä sinne. Kyllä te tiedätte, jos te katsotte niitä tai seurat tätä Instassa, niin sen biisi Gelato, ja mun mielestä tää biisi on hyvä, kun sen on tämmönen aika korkea ääni, niin kuin, no kuulette, kun kohta lähtee previewin, se vetää sillä Fame, mistä ei jäi, ja no en mä tiedä, sitten se kuulostaa se kertsi oikeesti sika hyvä, mä tykkään siitä ainakin, ja näin. Tässä pieni näyttö siitä biisistä. Vielä kolme biisiä tähän videoon, ja kolmanneksi viimeinen on Rich the Kid ja YBN Almighty J, niin niiden biisi Beware, ja tää on tämmönen oikein chilli biisi, ja Rich the Kid on ollut tyyli mun joka lempibiisi videossa, ja se ei vaan peitä, se on monta vuotta ollut mun listoilla, ja mä oon löytänyt sen pari vuotta sitten taas julkaisuuden biisin YBN Almighty J:n kanssa, tosi kova. Itse asiassa YBN Almighty J on ollut myös tuossa joulukuun lempibiisit videossa tyyliin. Siinä on Narguise biitissä. Ja joo, tässä pieni näyttö siitä biisistä. Wanna force with the rule, back in the back, panoramic the roof. Wanna force the pussy wet like a pool. Fuck it up, dive in like ooh. That bitch a freak bitch. Gotta trust it for the nigga that sneak this. Seuraavana tulee Trippie Redin biisi Uka Uka, ja sen biisin on produssanut Ots Musige, ja se on tämmönen aika chilli, autot on otettu aika paljon, siitä on tehty tämmönen en mä tiedä onko se melankoli oikein sana, mutta se on, siinä on hyvää fiilistä. Trippie on pudotellut paljon hyviä biisejä viime aikoina, jatkaispa se sitä nyt sitä hyvää tahtia, ja tässä pieni näyttö siitä biisistä. Viimeisenä biisinä on Suicide Boysin biisi Fuck All of You 2018, ja mä tein siitä ihan oman videon, niin käykää katsoa se, mä en kerro siitä biisistä mitään tässä videossa, no kun mä tein siitä ihan oman videon. Ja joo, käykää katsoa se nyt, kun tää video loppuu. Ja joo, kiitos kun katsoit tämän videon, ja muutaman päivän päästä, kun mä julkaisen nyt tämän videon, niin tulee sitten se kakkososa tähän, eli siis ne loput 7 biisiä. Siellä on muun muassa, no en mä kerro, saatte nähdä sitten, ja muuten tulisi liian pitkä video, mä haluan pitää tämän vähän lyhyenä, niin jaksaa katsoakin tätä. Kiitos kun katsoit tämän, seuraa mua IG, Snapis, SoundCloudissa, kaikissa näissä, niin seuraa siellä, niin saat nähdä mun, no jotain somea, en mä keksi oikein mitään syytä, miksi mä seuraan. Mut kuitenkin, kiitos kun katsoit tämän, moi.